Moi! Tällä kertaa me puhutaan prosesseista ja palvelun elinkaaresta sekä siitä, miten nämä kaksi asiaa liittyy toisiinsa. Tervetuloa mukaan! Palvelun elinkaarella tarkoitetaan palvelun eliniaikaa toimitettavana tuotteena. Elinkaari sisältää kaikki elinajan vaiheet alkaen palvelun ideoinnista ja suunnittelusta päättyen sen poistamiseen käytöstä ja valikoimista. Palvelun tuottajan kannalta palvelun elinkaareen ja sen eri vaiheisiin liittyy lukuisia erilaisia hoidettavia asioita ja tehtäviä. On helppo ajatella, että hyvän palvelun tuottaminen vaatii tekijöiltä ainoastaan hyvää asiakaspalveluasennetta. Mutta heti kun palvelua pitää toimittaa toistuvasti ja tasalaatuisena asiakkaasta ja tätä palvelevasta henkilöstä sekä muista olosuhteista riippumatta, tarvitaan vähän muutakin. Tarvitaan yhteisiä toimintamalleja, ohjeistuksia ja työkaluja, jotta palvelun toimituksessa voidaan onnistua. Palveluihin liittyvät ideat pitää kerätä ja analysoida. Markkinatilannetta, kilpailijoita ja erilaisia trendejä on seurattava. Palvelut vaativat jatkuvaa kehitystyötä uusien palveluiden tai palveluversioiden muodossa. Niiden toteutus ja käyttöönotto vaatii toimenpiteitä. Palvelut pitää myös julkaista palvelun luetteloon ja ilman myyntiä ja markkinointia asiakkaat eivät löydä palvelua. Asiakkaat tarvitsevat myös tukea ja palveluja toimituksen yhteydessä ja sen aikana. Ja elinkaaren lopulla palvelu pitää pystyä poistamaan tuotannosta hallitusti, joko kokonaan tai korvata se uudella palveluversiolla. Palvelun tuottajan kannalta elinkaaren ja sen varrella toimivat prosessit voikin nähdä eräänlaisena liukuhihnana, jonka läpi kaikki tuotettavat palvelut kulkee. Ja jos liukuhihnan pyöriminen estyy, koituu siitä ongelmia palvelun toimittajalle ja palveluiden käyttäjille eli asiakkaille. Elinkaaren eri vaiheisiin pitää siis olla olemassa sovitut toimintamallit, jotta vaadittavat toimenpiteet tulee hoidettua. Näitä toimenpiteitä ja toimintamalleja kuvataan useimmiten prosessien tai erilaisten praktiikoiden muodossa. Esimerkiksi ITIL 4 kaikki 34 praktiikkaa kattavat koko palvelun elinkaaren ja näitä hyviä käytäntöjä voikin hyödyntää omaa toimintamallia suunniteltaessa. Praktikoita on kuitenkin melko paljon ja tyypilliselle IT-organisaatiolle niiden kaikkien implementointi voi olla liiankin haastava tehtävä. Pitää siis tehdä valintoja. Yksi vaihtoehto kirkastaa oman organisaation tapaa toimia on valita näkökulma. Esimerkiksi katsella asiaa palvelun elinkaaren näkökulmasta. Mitä aktiviteetteja liittyy kuhunkin palvelun elinkaaren vaiheeseen? Kuka mistäkin aktiviteetista vastaa? Lopputuloksen kannalta on olennaista ymmärtää, mitä pitää tehdä sen sijaan, että keskitytään siihen, minkä viitekehyksen minkäkin suositusprosessin mukaisesti toimitaan. Parhaat käytännöt ja viitekehykset ovat siis hyvä renki, mutta huono isäntä toimintamallien kehittämisessä. Siinä kaikki tällä kertaa. Tilaa kanavamme, niin pysyt ajan tasalla meidän uusimmista videoista. Ja tsemppiä paremman palvelun metsästykseen. Moi moi!